Tervetuloa katsomaan Marin Kässäpäivis videopodcastia, jonka 8. jakso tää on tänä vuonna. Mä oon Mari ja tää mun käsityöaiheinen YouTube-kanava. Näissä videoissa puhun tekemistäni käsitöistä, muutoinkin kaikenlaisista käsityöasioista ja myöskin aina vähän muusta elämästäni. Tuttuun tapaan aiheet, mistä tänään puhun, meni videon alkumusiikin aikana ja ne on hyvinkin tutussa järjestyksessä, eli ensin valmiita ja keskeneräisiä käsitöitä, sitten muita käsityöjuttuja ja lopuksi sitä muuta elämää. Tänään kun kuvaan on perjantai 21.4.2023 ja edellisen kerran olen jakson julkaissut parisen viikkoa sitten. Silloin taisin kuvata siinä kiirastorstaina ennen pääsiäistä ja en nyt muista sainko sen jakson siinä päivänä julkaistua, luultavasti sain. Videon alta voi painaa peukkua, jos tykkää tästä jaksosta. Sitten voi tilata tämän mun kanavan ja siihen voi myöskin kommentoida, mutta kommentoida voi monessa muussakin paikassa ja niihin kaikkiin löytyy linkit myöskin videon alta. Eli siinä on se videon kuvaus, niin siinä mulla on linkkilista ja linkkilistan alussa on kaikki paikat, mistä mut löytää somessa ja mihin tämän videon linkitän. Ja sitten samaisessa linkkilistassa on käsityöohjeet, yhteisneulonnat, kaikki muut jutut, mitä tässä jaksossa mainitsen ja mihin jonkun linkin löydän, niin ne tulee siihen linkkilistaan. Nyt kun kuvaan on vielä perjantai-aamupäivä, ajattelin, että koitan kuvata heti tässä päivän aluksi. Mulla on tänään vapaa päivä, mutta illaksi on ohjelmaa ja tässä päivällä pitää kaikenlaisia kotihommia hoitaa, kun on taas vähän retuperällä. Niin ajattelin, että kuvaan nyt heti aamupäivästä. Valokin riittää ihan sopivasti, eikä vielä ainakaan aurinko häikäse. Ja sitten voisin sanoa, että mulla on pitkästä aikaa jotain itse tehtyä päällä. Anteeksi. Tai siis paita ei ole itse tehty, mutta tää on itse painettu tai kuvioitu. Mä tein aika monta vuotta sitten meille tämmöiset paidat. Me oltiin menossa lautapelaamisen joukkueen SM-kisoihin, niin tein meidän joukkueelle paidat ja siellä on keskellä tuommoinen kuusikulmio, koska siellä pelattiin peliä, missä oli tämmöisiä kuusikulmioista muodostui se pelilauta ja se oli semmoinen avaruusteemainen peli, niin sitten tein meille tämmöiset siihen peliin sopivat paidat. Ja en ole tätä pitkään aikaan käyttänyt, mutta nyt tuli otettua tää tuolta kaapista esiin, kun vähän siivosin vaatekaappia ja ajattelin, että laitan sen tähänkin päälle, että on kerrankin jotain itse tehtyä. Tää vaan tuntuu jotenkin, tai siis ei tunnu oikein asettuvan päälle, siksi mä vähän nyin sitä tässä koko ajan. Mutta kiva, kun oot tullut katsomaan ja toivottavasti viihdyt tämän jakson parissa. Aloitan valmistuneiden töiden esittelyn käsityöstä, mikä on vähän isompi. Ja mitä näytin viimeksi keskeneräisenä, eli tämä mun oma toppi, minkä aloitin sen takia, että halusin Euroviisujen finaalia varten jonkun neuleen tai tehdä jotain sitä varten. Ja sitten kun löytyi tämmöistä ihanan ärtsyn pinkkiä lankaa varastosta, niin ajattelin, että teen jonkun topin. Ja pinkkiä sen takia, että kääriän tanssijoilla on semmoista oikein räikeän pinkkiä ne asut. Ja lankaa mä näytin viimeksi, onks mulla tossa vielä, täällä on itse asiassa toi vyöte, eli Colinette Mercury oli tää lanka, ja tää oli 100% viskoosia muistaakseni, joo. Missäs täällä lukee, 50 grammaa 62 metriä, eli aika paksua lankaa. Ja mulla oli ehkä 10 puikot tässä, ja sovelsin Ravelrystä löytyvää ilmaisohjetta, semmoinen kuin Nurgage. Ja varmaan viimeksi selitin, että tein kaikenlaisia muokkailuja tähän. Ja mä sovittelin tätä kyllä siinä tehdessäni. Ja mietin, että mihinkä lanka riittää, että tuleeko tästä joku tosi lyhyt toppi, mutta laskeskelin, että tulee ihan hyvä mittainen toppi. Joo, niin tuli. Mutta olisi tullut vielä pidempi, jos mä olisin aloittanut vähän pienemmällä silmukkamäärällä. Tämä on tosi raskas lanka, ja sitten kun tämän laittaa päälleensä, niin tämä kyllä venyy pituutta.
mutta myös sitten tämä kaulaaukko venyy aika avoimeksi. Mä olin kyllä ajatellut alun perinkin, että se saa olla ihan semmoinen avoin, että me joka tapauksessa käytetään siellä jotain vaatetta alla, mutta nyt se on ehkä vähän liian avoin. Sekään ei ole niin se ongelma, mutta tämä vähän niin kuin tuntuu tippuvan päältä, kun tämä on niin avonainen. Mietin jo viimeksi sitäkin, että täytyy jollain kiristää tältä takaa. Sen voin tehdä. Mutta sitten muutenkin ehkä vähän liian iso täältä ylhäältä. Ja sitten kun mä lisäsin tuohon kaulukseen silmukoita, että se on varmasti tämmöinen vesiputouskaulus, niin ne olisi pitänyt vähän tiiviimpään tahtiin sieltä kaventaneella pois. Mä lopuksi kavesin niitä tiiviimpään tahtiin, mutta ne näkyy täällä, ne ei jää sinne kauluksen alle nätisti, vaan ne näkyy tuolla ne kavennukset. Ja sitten kun tää päällä venyy, niin sitten ne kavennukset on jossain tuolla vyötärällä saakka, missä niiden ei kuuluisi olla. Ja mulla on nyt semmonen, että mä en tiedä, tekisinkö mä tän kokonaan uudestaan, koska täällä on tosiaan takana ihan liikaa silmukoita tässä kauluksessa. Ja samaten edessä on ihan liikaa tuohon, kun lisätty silmukoita tuohon vesiputouskaulukseen. Niin luultavasti mä olisin voinut tehdä ihan sen ohjeen mukaan, mikä on vain pieni koko ja paljon ohkaisemmalle langalle. Mutta tällä langalla ja isolla puikolla olisin varmaan voinut käyttää suoraan sitä ohjetta. Mä sitten aloin kaventeleen täällä sivuissa, kun ajattelin, että haluan tähän vähän jotain muotoa, niin kaväisin kyllä täällä sivuissa sen jälkeen, kun olen yhdistänyt etu- ja takakappaleet. Ja sitten taas pikkasen levensin vyötärön jälkeen. Et se kohta istuu ihan nätisti, mutta tämä yläosa on niinku vähän liian iso. Voi olla, että mä puran tämän ja neulon uudestaan. Koska nyt se kaikki laskeminen on tehty. Ja nyt voisin vaan neuloa. Ja sitten tässä tulisi pidempi ja tämä olisi ehkä monikäyttöisempi. Ja sitten jos tämä ei olisi ihan näin avonainen, niin tämä olisi vielä monikäyttöisempi. Niin vähän aikaa nyt mietin, mutta halusin näyttää tämän, että joo, tämä on jo kertaalleen valmistunut. Nyt en ota mitään kuvia tästä päälläni, koska tämä ei ehkä jää tämmöiseksi. Mutta siis periaatteessa valmistunut ja näin hetken mietin, että haluanko neulotta heti uudestaan. Täällä on kaikki vielä päättelemättä, samaten tuolla sisällä on kaikki päättelemättömät, että jos mä päättelen ne, niin sitten on hankalampi purkaa. Ja tätä on vähän hankala päätellä tätä lankaa, mä luulen, että mun täytyy ihan niin kuin ommella niitä langanpäitä kiinni, koska tää on niin liukasta. Mutta semmonen valmistunut, joka ehkä menee purkuun saman tien. Mutta mä tykkään niin paljon tästä langasta ja tämä malli on kiva, niin ajattelin, että jos nyt teen sen kerralla kunnolla, niin sitten tätä tulee käytettyä ehkä enemmän. Koska tämä on mun mielestä semmoinen, että voi laittaa sitten talvella vaikka jonkun pitkän hiasen paidan päälle vähän väriä tuomaan tai vähän enemmänkin väriä tuomaan, koska aika ärhäkkä pinkkihän tämä on. Mutta sitten jotain hyvin paljon hillitympää. Saattoi olla, että näytin tätä viimeksi keskeräisenä, en ole ihan varma. Mutta ihan peruspipo. Tämä veessilanka on kokonaan villaa. Tuosta mustasta langasta en ole ihan varma, mutta hyvin villaiselta tuntui sekin. Ja kaksi oikein kaksi nurin joustinta. 88 silmukkaa, 20 senttiä. Ja sitten kaventelin pikkasen eri lailla kuin yleensä. Tein yhden kerroksen enemmän tänne. Eli yleensä kavennan puolet silmukoista pois, neulon pari välikerrosta, mutta nyt neulonkin kolme välikerrosta. Se oli vähän vahinko, mutta en sitten viittinyt purkaa. Ja sitten taas puolet silmukoista pois ja yksi välikerros ja loput silmukat kaksi yhteen. Ja johonkin lahjoitukseen menee tämä pipo. Ja viimeistäsi näyttää jompaakumpaa näistä hiusdonitseista, kun laskeskelin, että mihin mun lanka riittää. Ja jos nyt oikein muistan, niin mulla oli silloin yksi kesken ja sitten se lanka riitti vielä yhteen, kun vähän säästäväisemmin tein. Nyt en muista, kumpi on kumpi.
voi olla, että mulla oli tää kesken, tää vähän pienempi. Ja sit sitä lankaa olikin niin paljon, että tein tämmösen isomman, missä on sitten vielä tuolla yksi ylimääräinen kerros kiinteitä silmukoita. Näitä mä oon näyttänyt aika monta tässä tämän vuoden aikana. Laitan ohjelinkin alle. Mutta siis näitä virkataan tämmöiseen malmiiseen hiuslenkkiin. Tässä on tehnyt vähän tässä reikäisemmän version. Itseasiassa toikin on. Ohjeessa on tehty siis ensin kerros kiinteitä silmukoita, sitten jokaiseen kiinteeseen silmukkaan 2 pylvästä, mutta mä tein varmaankin sitten 1 pylvään jokaiseen, ja olisiko mulla tuossa välissä 2 silmukkaa, ja sitten teen aina siihen silmukkalenkkiin 4 pylvästä seuraavalla kerroksella, ja Oulussa tosiaan virkkailin tuonne kiinteitä silmukoita. Vai onko siinä kiinteä silmukka ja ketjusilmukka? No, kumminkin, että sain lankaa käytettyä pois. Niin, semmoset taas valmistu, nekin menee varmaan sitten vasta ensi joulun alla johonkin lahjapaketteihin noi hiusdonitsit. Ja sitten on yksi käsityö, mistä mä en tiedä, että no, kai tämä niin kuin valmis on, koska tätä voi taas käyttää. Mutta mulla oli tällaisesta ihanasta langasta neulotut sukat. Sain tämän langan, kun olin toissa vuonna Tampereen kädentaidot-messuilla apulaisena käsäpuodin osastolla. Ja mä en ole nyt ihan varma, olikohan tämä pohja Jalovillan. Ja sitten oli varmaankin Mokku Janssin värjäämä tämä väri. Ja nyt en muista väriäkään, mutta siis aivan ihana tämmönen pinkki vaaleansininen, tai siis vaaleanpunasta ja vaaleansinistä. Tein tästä silloin aika lailla heti itselleni sukat, eli nämä on nyt noin, no kohta 1,5 vuotta vanhat sukat. En tainnut ottaa ihan heti käyttöön näitä, mutta sitten mä oon pitänyt näitä yösukkina. Ja malli on siis Meerisukat, mun mummon sukkamalli, minkä ohje löytyy Ulla Nettineule-lehdestä, mummojemme neuleet teemanumerosta. Ja tämä on 100% villaa, kotimaista villaa. Ja siksi olen käyttänyt näitä vain yösukkina. Mutta mulla hajosi molemmat sukat kantapäistä. Ja kun mä heti sitä huomannut, niin se toinen kantapää meni jo aika pahasti rikki. Ja ensin mielasi, että mä vaan parsin molemmat, mutta kun se toinen kantapää oli niin pitkältä rikki, niin mä tein sitten semmoisen, että se on tää sukka, niin mä purin sen siihen saakka, mistä se kantapää oli rikki, ja neuloin terän uudestaan. Otin kantapäähän ihan uutta lankaa, mulla oli tätä lankaa vielä sen verran jäljellä, niin kantapään on neulonut ihan uudella langalla, ja sitten jonkun matkaa raidotin sillä purkulangalla ja uudella langalla, ja sitten neuloin loppuun sillä purkulangalla. Yllättävänkin tasaiselta se purkulanka täällä näyttää, enkä näe ihan kauhean suurta eroa, että missä mä oon sitten jatkanut pelkällä purkulangalla. Ja toinen oli sen verran vähemmän rikki, että sen mä oon vaan parsinut tuon kantapään. Katsotaan miten se kestää, se on nyt vähän paksumman paksumman tuntunen tuolta kantapäästä, mistä mä oon parsinut. Ja mä en varsi minkään semmoisen varsinaisen ohjeen mukaan. Mä parsin lähinnä silmukoita jäljitellen. Eli jos siinä on sitä vielä ohutkin säijä jäljellä, mä menen sen mukaan. Ja jos ei ole enää sitä ohuttakaan säijettä, niin sitten mä teen niin kuin uusia silmukoita sinne väliin. Ja mä koitin parsia sitä sillä purkulangalla, koska jos mä olisin ottanut ihan uutta lankaa, niin se on niin paljon paksumpaa, niin ajattelin, että se on parempi sillä purkulangalla, niin ei tule niin paksua sitten parsinnasta. Ja sen jälkeen mä pesin nää, ja nää on nyt ollut yhden blokkereilla, vähän on vielä kosteet. Ja koitin myöskin nyppiä nukkaa pois.
ihan kauheasti näistä ei ollut päälle päin nukkaa, mutta sitten kun mä käänsin nämä ympäri, niin täällä oli semmoista villapalloa aika lailla. Täällä sisäpuolella on sitten ollut, no siellä vieläkin vähän, tuolla näkyy vielä näköjään. Nämä voisi vienyt pie pois. Tämmöistä villapalloa sieltä irtoaa. Ja kun mä oon näitä nyppinyt, niin tää on ihan sen näköinen, että mä olisin harjannut tätä pintaa. Mutta oon vaan siis nyppinyt sieltä sitä irtovillaa pois. Että onhan ne kivan ja pehmeän tuntuiset tänne sisälle päin, mutta sitten se villa oli jossain kohtia kasaantunut aika isoiksi möykyiksi, niin se ei sitten enää ollut edes kiva tuntunen. Ja tosiaan kastelin nämä, tai liotin ensin ja sitten puristelin vielä siinä pesuvedessä. Ja tämä on mun mielestä vähän tällai lötkähtänyt tämä varsi. Se ei ihan palautunut semmoiseksi kuin se on ollut. Ja joo, kyllä nämä yösukkina on ihan kivat. Mulla on samaa lankaa, jos se oli jalovillan lankapohjaa. Mulla on sitä jonkun muun värjäämänä, mikä on siis harmaalle pohjalle värjätty. Aika lailla samat värit. Niin tekisi mieli nyt tehdä siitä sukat ja kokeilla sitten taas, että käykö niillä samalla lailla. Ei mä mitenkään harmita, että sukat meni rikki. Lähinnä harmittaa se, että en huomannut heti paikata, että se meni niin pahasti rikki. Koska mulla oli semmoinen ajatus, että kun tää lanka sitten hyvin samantyyppinen harmaalle lankapohjalle värjätty ja sitten mulla on semmoinen yksivärinen harmaalle värjätty punertava lanka, niin mulla on semmoinen ajatus, että näistä kahdesta kirjavasta jämät käytän sitten, yhdistän siihen yksiväriseen lankaan ja saan vielä kolmannet sukat. Niin, ja siis kaikissa taisi olla sama lankapohja, vai onkohan se yksivärinen sitten eri lankapohjalle, se saattoi olla. Niin, siksi vähän harmittaa, että sitä lankaa piti käyttää näiden paikkaamiseen niin paljon, että sitä ei riitä niihin kolmansiin sukkiin. Mutta joo, tämmönen paikkausoperaatio. Ja nyt koitan taas käyttää näitä vain yösukkina, että ne eivät kuluisi. Sitten olisi pari keskeneräistä esiteltävänä ja aloitan näistä sukista. Viime jaksossa taisin sanoa, että haluaisin tehdä ohkaisesta sukkalangasta sukkia, niin tässä on nyt yksi aloitus. Mä aloitin tekemään jo mun miehelle ensi syksyksi uusia sukkia. Hän sai jouluna ensimmäiset ihan ohkaiset villasukat, mitkä tein hänelle, ja hän on käyttänyt niitä tosi paljon. Vielä tässä, no muutama viikko sitten, kun oli vielä kylmää ja hän johonkin pidemmälle pyöräili, niin hän oli laittanut ne ohkaiset villasukat jalkaansa. Ja koitin etsiä sitten semmosia hänen värisiä lankoja. Mulla oli yllättävän vähän. Mulla olisi sitä samaa lankaa, mistä tein hänelle yhdet sukat, mutta en halua tehdä samanlaisia. Niin sitten löysin tämmösen, tää on Fabelin, on tää nyt Fabel Long Print, siis Dropsin lanka, mutta tämmönen, missä on muutama punaisen sävyä ja vähän vihreitä ja tommoista vaaleita. Enemmän tuosta puna-oranssia ja tummempaa punaista, että ei ihan semmoista, ei sellaista mun punaista, vaan vähän tuommoista murrettua punaista, mikä taas on mun miehen väri. Ja tätä mulla oli yksi kerä, 50 gramman kerä, mistä olin johonkin jo ottanut vähän, niin etin tähän sitten muita lankoja lisäksi. Ja täällä on nyt jo käytetty, tuolla alussa on yksi väristä punaista, sen mä oon kohta käyttänyt loppuun, tuolla on ihan pieni jämäkerä sitä enää. Ja sitten otin tähän tämmösen murrettua oranssia olevan langan. Tää oli jotain alpakka sekoitetta, mutta kun sitä on vaan täällä varressa, niin ajattelin, että se siellä kestää, että ton terän teen sitten ihan sukkalangasta. Ja näissä on tosiaan alussa kaksi oikein kaksi nurin joustinta, olikohan siellä parikymmentä kerrosta. Ja sitten on tehnyt taas sitä, että kolme oikein yksi nurin ja joka toisella kerroksella nostan sitä keskimmäistä oikeata silmukkaa.
raidottuvaa faabelia on yleensä joka toinen kerros, mutta sitten tuossa on tehnyt pari kerrosta peräkkäisillä oranssisävyisellä, ja jossain saattoi olla tehty pari kerrosta peräkkäisillä punaisella. Mutta en näihin nyt mitään erityistä kuvioitua, koska raidotan raidallista lankaa, mutta mun mielestä ihan kiva, että se on tommonen vähän sekavan näköinen toi neulepinta sitten. Ja Martta tein nyt ainakin sen verran, että saan tämän käytettyä pois. Tätä on siis kaksi tämmöistä jämänyttyrää täällä vielä jäljellä. Ja sitten mä otan kantapäähän tämän Austermannin steppiä. Tätä on tämmöinen tummempi lanka kantapäähän. Ja sitten mulla on mun mielestä Novita Venla. Niin jos sitten tarvin vielä jalkaterässä, että pitää raidottaa jollakin, jos toi faapeli ei mennä riittää, niin raidotan tällä sitten. Koska muuten mulla on semmosia pikkusia jämäkeriä, mistä mä en ole ihan 100% varma, onko ne sukkalankaa, niin en halua niitä siihen terään käyttää. Ja ne mun jouluna tekemät sukat, tai jouluksi tekemät sukat, oli Nako-merkkistä lankaa, ja ne on tosiaan yllättävästi kestänyt, että kerranhan mä oon ne mun miehen sukat paikannut, mutta silloin ne osui johonkin terävään ja sen takia piti paikata. Et muuten ne on yllättävän hyvin kestänyt siinä kovassa käytössä, niin toivottavasti näistä tulee myös yhtä kestävät sukat. Mulla viippas kännykkä äsken jonkun viestin, täytyy kohta katsoa se, koska yksi ihminen on tulossa hakemaan tavaroita, niin täytyy katsoa, että koska hän on tulossa, mutta näytän tämän toisen keskeneräisen. Taas justin ne ole pipo. Ja tämän väritystä mä mietin pitkään, että haluaisin tehdä tämmöisen. Mutta vähän niin kuin säästelin lankoja, tai ensin halusin käyttää lankoja muihin projekteihin ennen kuin aloitin tämän. Ja siis päävärinä tulee olemaan tämä tämmöinen vähän siniharmaa. Mulla on tätä toinenkin lähes samanvärinen kerä. Ja sitten halusin yhdistää siihen mustaa ja harmaa. Tämmöinen aloitin sillä mustalla, mutta ajatus on se, että joka toinen raita on siniharmaata, joka toinen on musta tai harmaa. Ja sen verran mulla on näitä jämälankoja. No yksi tippu tuonne. Että mä saan ainakin vielä yhden mustan raidan, ellen kaksikin, ja toisen harmaan raidan. Sitten loppuu harmaa. Tai siis varmasti olisi jotain harmaata lankaa jossain lisää, mutta nämä jämäkerät, mitä nyt on, niin käytän ne tähän. Ja sitten sen loppupipon teen tuolla siniharmaalla. Ja mä en tiedä, miksi mä ihan kauheasti houkutteli tämmöinen väriyhdistelmä. Mä luulen, että mun pojalla on joskus pienenä ollut pipo, missä on ollut tämmöiset värit. Ja siksi mä houkutteli tämä väriyhdistelmä. Ja tää on taas ihan peruspipo. Eli kaksi oikein kaksi nuorin joustinta ja se 88 silmukkaa, ja mulla on kolmosen puikot, koska neulon löysää. Langat on ihan mitä sattuu. Mä luulen, että toi harmaa on 100% villaa. Siniharmaa saattaa olla ihan kokonaan keinokuitua ja musta voi olla jopa seiskaveikkaa. Mä luulen, että se on sukkalankakoostumuksella. Mutta mä ajattelin, että kun ne tähän nyt yhteen neuloo, niin yhdessä ovat semmoinen lämmittävä kokonaisuus. Muita keskeneräisiä ei nyt olekaan näytettävänä. Ei, eikä ole oikeastaan edes mitään erityistä suunnitelmissa, koska haluan nyt varata aikaa sille, että jos neulon tämän uudestaan. Toki mun pitäisi jotain yksinkertaista neulettaa ehkä tuon pipon lisäksi aloittaa, tai sitten mä aloitan vaan seuraavan pipon. Niihin mulla on kyllä katsottuna lankoja, että jos tommosia yksinkertaisia pipoja teen, niin täällä mulla on sellaisia pipolankoja valmiina, että täältä saan äkkiä yhdisteltyä, koska tiedän, että esimerkiksi tänään tarvin yksinkertaista neulottavaa, niin jotain tommosia pipalankoja ynnä muita täytyy ehkä katsella valmiiksi. Ja sitten tosiaan mä tekisin mieli neuloa ne toiset sukat, missä on tämä sama lankapohja, mutta vähän eri värityksellä. Ja
Mekin voisin tietysti aloittaa. Vähän hassua neuloa villasukkia kesää vasten, mutta ne langat on ollut mulla niin kauan ja mulla on ollut niin kauan se suunnitelma, että neulon ensin nämä kaksi kirjavaksi värjättyä ja sitten yhdistän ne jämät siihen yksiväriseen vyyhtiin, niin sen takia haluaisin nyt neuloa ne pois. Ajankohtaisia asioita ei varsinaisesti ole, mutta haluan muistuttaa, että mulla on käynnissä Mitä vaan MAL, Meikalon yhteistekeminen, jossa on nyt menossa Mitä vaan vihantaa -teema. Se alkoi huhtikuun alussa ja kestää kesäkuun loppuun saakka. Eli 3 kuukautta on tämä Mitä vaan vihantaa -teema menossa. Ja sitten löytyy lisätietoja Ravelrystä. Mutta tässä kevään aikana on tulossa myöskin Instassa arvonta, eli jos jotain tähän MALiin liittyvää postaat Instaan, niin käytä Mitä vaan MAL-hashtagia, niin osallistut sitten automaattisesti arvontaan. Mä koitan varmaan tuossa huhti-toukokuun vaihteessa järjestää sen arvonnan, siinä voisi olla semmoinen sopiva hetki. Eli siis Ravelryssä mun Marin kässäpäivisryhmässä on valmistuneiden töiden ketju, tälle Mitä vaan vihantaa -teemalle, niin sinne voi lisätä valmistuneesta käsityöstä kuvan tai kuvia, jos se on menossa lahjoitukseen tai jos siinä on käytetty jämälankaa. Laitan linkit alle, niin löydätte lisätietoja. Ja tosiaan Instassa sitten pari kertaa tämän vuoden aikana arvon jotakin. Ja ensimmäinen arvonta on nyt jossain kohtaa tässä keväällä. Mutta vähän tähän liittyen mä sain ihan kauheasti asioita, mitä voin antaa palkinnoksi joko tässä MALissa tai sitten langanostolakkokisailussa, joka myöskin on menossa. Nyt en huomannut kysyä, että saanko kertoa palkintojen lahjoittajan nimiä, joten en kerro, koska en ole varma siitä. Voit vaikka itse kertoa se jossain kommenteissa sitten, jos haluat, kun mä en nyt huomannut tarkistaa tätä ja haluan kumminkin esitellä, mitä mä sain palkintoina jaettavaksi. Mä sain ihan kauhean nipun, valtavan nipun, erilaisia projektipusseja. Ja sitten siinä oli kortti mukana, jossa sanottiin, että voin niistä valita itselleni sitten jonkun tai vaikka useamman. Voi olla, että valitsen vielä toisenkin, mutta tämä yksi lähti saman tien mun omaan käyttöön. Koska tämähän oli ihan mun näköinen. Tässä on ihan tämmöiset mun värit. Vaalea pohja, missä on sitten vaaleanpunasta ja mustaa. Sitten siellä on kyllä tuommoista ruskehtavaa. Me ei ehkä ihan niin mun väri, mutta siis kokonaisuutena tämähän on aivan mun värinen. Ja sitten mulla ei ole aikaisemmin ollut tämmöistä. Tällä on joku oma nimikin. Eli tässä on 2 näitä kahvoja ja sitten se pidempi pujotetaan tuon lyhkäisemmän läpi. Mun on pitänyt tehdä itsekin joskus tämän mallisia käsityöpusseja, mutta en ole koskaan tehnyt, niin nyt sitten sai semmoisen. Ja sitten täällä on vaaleanpunainen toi vuorikangas. Niin joo, tää tulee nyt heti mulle itselle käyttöön. Ja no, nyt laitan just rittain. Mä tykkään tämmöisistä pusseista, mitkä saa sitten vaikka tällä käsivarrelle. Toki ne vetoketjupussit ja semmoset on, niille on oma paikkansa, mutta välillä aina on semmoisia tilanteita, että tarvii käsityöpussin, jonka saa käsivarrelle, että se lankakerä voi olla täällä. Niin tän nyt ainakin otan niistä käyttöön. Kiitos todella paljon näistä palkinnoista ja kiitos tästä, minkä sain valita sieltä. Paketissa oli myöskin suklaalevy mulle. Vielä on onnistunut säästämään sen, mutta katsotaan, avaanko viikonlopun aikana suklaalevynkin. Ja tosiaan niitä projektipusseja tulee sitten jakamaan palkintoina ainakin tässä MALissa ja varmaan siellä langan ostolakkokisailussakin. Ja katsotaan, jos niistä joku muu tulee vielä itselle käyttöön, niin sitten esittelee senkin, mutta tämä nyt lähti heti käyttöön. Aivan ihana. Mulla on taas semmoinen olo, että mä oon unohtanut sanoa jonkun oleellisen käsityöasian, mikä mun piti sanoa, mutta en nyt semmoista ainakaan täältä muistiinpanoistani löydä, joten jutustelen tähän loppuun vähän muusta elämästä. Kuvasin tosiaan viimeksi vähän ennen pääsiäistä ja lähdin sitten pääsiäiseksi tai siinä keskellä pääsiäistä
lähdin Nokialle pääsiäisen viettoon ja vähän tekemään töitä ja hoitamaan kaikenlaisia asioita. Mä olin melkein viikon verran siellä. Vähän tein töitä meidän ompelimossa, mutta nyt myöskin päätin, että en enää ota mitään korjaustöitä vastaan siellä, koska meidän pitäisi saada tyhjennettyä sitä ompelimoa ja ei sitten enää oikein onnistu töiden tekeminen, jos pitäisi samaan aikaan tyhjentää. Saatiin tyhjennettyä jo jotakin sieltä. Saatiin kaikenlaiset myyntitavarat aika lailla tuotua jo pois sieltä, varastoitua mun vanhempien kotiin ja sitten sain lahjoitettua myös ne hyllyt jo pois, missä myyntitavarat oli enimmäkseen, että tyhjää tilaa on jo vähän tullut. Lahjoitin kankaita, siinä yhden läheisen yrityksen työntekijä, hänelle puhuin, että koitan siellä tyhjentää, niin hän heti kysyi, että olisiko sulla jotain ylimääräisiä kankaita ja pyysi hänet käymään. Ja hän tuli sitten työkaverinsa kanssa ja onneksi veivät jotain kankaita pois ja vähän jotain ompelutarvikkeitakin. Sitten mä lahjoitin mun äidin lankavarastosta lankaa pois, koska piti sinnekin tehdä tilaa, niin siellä oli paljon semmosia, että mä tiedän, että mä oon ne langat sinne tuonut ja ne on siellä olleet aika kauan ja ne on edelleen käyttämättä, niin lahjoitin semmosia lankoja pois sieltä. En niinkään mitään mun äidin ostamia, vaan semmosia, että joko mä oon ne ostanut tai mä oon ne jostain saanut ja tuonut mun äidille, niin semmosia sitten lahjoitin pois sieltä, koska pakko on vähän raivata. Ja tuntui, että en kauheasti saanut tehtyä viikon aikana, toisaalta sain aika paljon tehtyä, että sitä lankaa lähti useampi muovikassillinen ja ne hyllyt lähti ja sitten vietiin jotain muuta tavaraa Tampereen konttiin, siis SPR:n kierrätystavarataloon. Että kyllä siellä nyt edistystä tapahtui ja vähän sain töitä tehtyä, mutta en ehtinyt mitään sitten omia ompelemaan, vaikka sekin oli tarkoituksena. No yhdet omat housut paikkasin, semmoisen oman sain tehtyä, mutta olin kuvitellut, että ehtisin vaikka jotain projektipusseja ompeleen, mutta en sitten ehtinyt ja ehkä vaan totean, että en niitä nyt tässä yhteydessä koita ommella, vaan ensisijaisesti koitan taas tyhjentää sitä ompelia, kun seuraavan kerran siellä olen. Sitten palasin Turkuun. Mulla oli viime viikonloppu vapaa viikonloppu. En nyt mitään ihmeempiä tehnyt. Ja tääkin viikonloppu on töistä vapaa. Tässä viikolla oli muutama työvuoro. Ja sitten tulen olemaan töissä koko ton vappuviikonlopun, eli ensi viikonlopun. Niin ihan kiva, että nyt on vapaata. Ja sopivasti pelataan jääkiekon finaaleja Suomessa. Ja tänään tulee ottelu ihan ilmaiskanavalta. Meille tulee ainakin pari ystävää katsoa sitä tänne. Ja huomenna täytyy varmaan sitten hankkiutua johonkin baariin, missä näkyy nämä maksulliset kanavat, miltä sen ottelun näkee. Vähän ajattelin, että koitan, jos se näkyisi tuossa mun lähimmässä baarissa. Siellä olisi heti iltapäivästä musabingo. Mä en ole koskaan käynyt siinä, haluaisin mennä katsoa, millainen se on. Ja jos siellä näkyisi jääkiekkoa, niin voisi sitten jäädä siihen sen katsoon, ettei tarvisi mihinkään pidemmälle lähteä. Mutta mä en jääkiekkoa yleensä kauden aikana erityisemmin seuraa. Mä herään tässä keväällä, kun suosikkijoukkueeni on finaaleissa, niin sitten herään katsomaan jääkiekkoa. Ja toki on jo alkanut kotimainen jalkapallokausi. Viime viikonloppuna katsottiin peliä. Ja tässä nyt vielä melkein kuukausi ennen kuin Turussa pelataan ensimmäinen jalkapalloottelu, niin nyt katsellaan sitten vaan telkkarista niitä pelejä tässä vielä jonkun aikaa. Mutta jalkapallokausikin siis on alkanut. Meidän suosikkijoukkue aloitti ihan hyvin viime lauantain pelistä. Ei ole kauheasti kerrottavaa. Se ei mennyt ehkä millään mittarilla hyvin. Ei pelillisesti eikä tuomaroinnin kannalta, sanotaan vaikka niin. Mitäs muuta? Joo, nyt kun mulla on ollut tällä viikolla vähemmän töitä, niin oon ehtinyt laittaa kotia kesää varten kuntoon. Siivosin parveketta tuossa toissapäivänä ja vähän sellainen perusteellisemmin. Kyykin siellä aika kauan.
mulla on semmoista puulaattaa parvekkeen lattiassa ja ajattelin sitten, että kerrankin putsaan oikein kunnolla sieltä alta ja sitten mä en meinannutkaan enää saada niitä laattoja samalla lailla takaisin paikoilleen, niin kyykin siellä aika kauan tuntui, että olisi jonkun paremmankin treenin tehnyt, koska sen verran kipeän alijalat sen jälkeen, kun siellä aika kauan kyykin niiden laattojen kimpussa ja siivoamassa. Mutta nyt parveke on siivottu kesää varten, vielä siellä ei ole mitään kasveja, en uskalla viedä vielä mitään ulos. Ja mulla on muutama semmoinen muovikukka varastossa, mikä varmaan tuo sinne. Ja sitten täytyy katsella, että ostanko sinne jonkun kukkasen taas kesäksi. Lähinnä mä koitan siellä kasvattaa jotain yrttejä ja semmosia hyödyllisiä kasvatella. En niinkään niitä kukkia, mutta ehkä joku kukka täytyy sinne ostaa kesäksi. Tai sitten mä vien tuosta yhden pienen muovikukan lisää sinne. Katsotaan nyt. Mä en tiedä, minkä verran mä oon Turussa kesällä, niin siksi en myöskään halua mitään semmosia, mitä pitäisi koko ajan kastella, koska tuohon paistaa aika ison osan päivästä aurinko, niin niitä kaikenlaisia kasveja ja kukkia pitäisi sitten myöskin saada kasteltua, jos meinaa, että ne pärjää tuossa parvekkeella. Mutta parveketta on laitettu kesäkuntoon ja se on kyllä kiva, että pääsee taas viettämään aikaa tuossa parvekkeella. Muutoinkin olen koittanut kotona vähän tehdä semmoista, no ehkä perusteellisempaa siivousta. Kävin taas vaatekaapin läpi ja olen niitä lankoja käynyt läpi ja semmoista, että kun tässä on kohta vuosi asuttu, niin pitäisi vähitellen varmaan käydä kaikki tavaransa läpi, että mitä tänne onkaan tuonut, koska toi semmoisia tavaroita, mitä ehkä ei olisi tarvinnut tuoda. Ja vaikka vuosi on asuttu, niin vielä kaikki ei ole ihan ehkä niillä paikoillaan, mikä olisi paras niille. Ja vielä on tosiaan semmoista ylimääräistäkin tavaraa, niin nyt kun on ollut vähemmän töitä, olen koittanut täällä kotona tehdä kaikenlaista. Mutta kun ulkona on kaunis sää, niin ihan kauheasti ei huvittaisi olla täällä kotona. Ja mieli tekisi mennä ulos nauttimaan auringosta. Toki viime viikonloppuna kävin nauttimassa auringosta. Käytiin viime sunnuntaina vähän retkeilemässä mun miehen kanssa. Hän halusi yhdelle lintutornille katseleen, jos näkyisi jotain muuttolintuja. Ja mä sitten olin mukana vaan seurana syömässä eväitä ja oli mulla käsityökin mukana, mutta aika vähän ehdin sitä tekemään. Ja siellä on sitten semmoinen luontopolku, niin vähän sitä kierrettiin ja katseltiin maisemia. Oli kyllä tosi kiva paikka. Sinne ei ehkä reitti ole helpoin mahdollinen siitä, mistä mä menin bussin päätepysäkiltä. Mentiin siis Rauvalanlahden lintutornille, joka on ihan tuossa Turun ja Kaarinan rajalla. Niin sitten bussipysäkiltä suorin reitti, tai ainoa reitti, menee pitkospuita pitkin. Ja ne ei ollut kovin hyvässä kunnossa, ja totta kai vesi oli aika korkealla näin keväällä, niin oli ehkä vähän turhan jännittävää siellä liukastella pitkospuita. Sinne pääsisi toistakin reittiä, ja mietin, että ehkä sitten ensi kerralla menee sitä toista reittiä. Että vähän pidemmälle pitää kävellä, mutta on varmaan helpompi kävelyreitti tietä pitkin kuin niitä pitkospuita pitkin. Ja loppujen lopuksi ei edes ole ihan kaukana tästä, missä mä asun, että melkein voisi jopa kävellä koko matkan. Tai sitten menen vähän matkaa bussilla. Mutta tämä reitti, mitä mä nyt menin, niin vähän turhaan kiersi, että mä menen bussilla ensin Turun keskustaan ja sieltä sitten sinne päätepysäkille ja se kiertää jonkun matkaa ja loppujen lopuksi päädyn aika lähelle tähän, missä mä asunkin. Mutta kiva oli käydä vähän retkeilemässä ja katselemassa, miten sinivuokot oli jo noussut ja jotain lintujakin siellä kyllä näkyy, mutta niistä mä en tiedä mitään. Ja yksi asia, mitä mä oon miettinyt, nyt kun on ollut vähän enemmän aikaa olla kotona, mä aloitin viime keväänä Mamilla nimisen YouTube-kanavan, missä oli tarkoitus jakaa kaikenlaisia ehkä kodin raivaamiseen ja säästämiseen ja kierrätysmateriaalin käyttöön liittyviä vinkkejä. Mä sain sinne pari videoa julkaistua. Mulla on ollut vuoden verran kolmanteen videon materiaalit valmiina, mutta sitä mä en ole saanut julkaistua. Niin nyt mä ajattelin, että mä koitan aktivoida sen kanavan. Ja mulla olisi nyt parikin videoa sillä lailla, no, valmisteltuna.
osittain kuvattuna. Täytyisi vaan saada kuvattua ne loppuun, mutta kun sitä ei ole pitkäänkaan tehnyt, niin tuntuu tosi vaikealta aloittaa sen tekeminen, vaikka kuvaaminen nyt on samanlaista mun mielestä aina. Näitä videoita mä saan kuvattua, mutta niitä mä nyt jostain syystä oon saanut kuvattua, mutta koitan aktivoida senkin kanavan, koska nyt kun ruoan hinta on noussut ja muutenkin on tällainen tilanne, että aika moni on koittanut säästää, niin se olisi jotenkin semmoinen tähän aikaan sopiva se mun toinen YouTube-kanavani. Mutta katsotaan, jos saan sen aktivoitua. Laitan sitten linkin alle, siellä on tosiaan muutama viime keväänä tehty video, mutta ihan kauheasti siellä ei vielä ole edes sisältöä. Ja seuraavan kerran kuvaankin sitten toukokuun puolella, jos sille pari viikon päästä kuvaan. Silloin ollaan jo lähellä euroviisuja. Euroviisuihin on se 3 viikkoa. Mietin sitä, kun ajattelin, että jos tuon euroviisut oppi, niin ne ollaan uudestaan, että 3 viikkoa riittää kyllä siihen. Katsotaan, ne ollaanko sen uudestaan. Mutta siis seuraavalla kerralla ollaan seuraavan kuun puolella, eli silloin on ainakin lanke- ja käsityötilastoja ja varmaan entistä enemmän euroviisuhössötystä. Vähän olen sitäkin miettinyt, että kuvaanko semmoisen euroviisuviikko-blogin. Mä oon jonain keväänä kuvannut semmoisen. Se oli silloin ihan kivaa. Ei se nyt ihan kauheasti sitä euroviisuhössötystä ollut, kun muistaakseni mulla oli jotain opiskelujuttuja sillä viikolla ja en välttämättä edes katsonut seurassa niitä viisujen semifinaaleja, mutta voi olla, että tänä vuonna kuvaisin taas semmoisen euroviisuviikon vlogin, koska euroviisuviikko on mulle tai meille tärkeä ja nyt on jo vähän jotain suunnitellut tai hahmotellut, että mitä euroviisuviikolla tehdään ja missä katsotaan semifinaalit ja missä katsotaan varsinainen finaali. Ja tosiaan noita viisuasusteita on miettinyt, niin voi olla, että kuvailen siitä sitten jotakin, miltä meidän euroviisuviikko näyttää. Mutta joka tapauksessa, sitä ennen tulee vielä tämmöinen normaali jakso noin pari viikon päästä. Oikein ihanaa kevättä teille. Toivottavasti ehditte neulomaankin tai virkkaamaan tai mitä ikinä käsityötä teettäkään, vaikka varmasti tuo kaunis kevätsää houkuttelee ulos. Ja nähdään taas seuraavassa jaksossa. Heippa!